No niin, morjesta vaan katsojat täältä Alarannasta Tampereelta ja tänään katseltiin sitten tämä ensi-ilta-elokuva, eli Steven Konstanski, eikö niin? Joo. Ohjaama Death Stalker, eli tosiaan kyseessä on ensi-ilta-elokuva, joten ei mennä nyt kauhean syvälle juonepaljastukseen. En mä tiedä, voiko tätä edes spoilata millään tavalla. En mä kyllä tiedä. Mutta niin. näin niin kuin päällisin puolin puhutaan sitten vähän elokuvan tunnelmasta tällä ei spoilaamatta nyt kauheasti mitään juonen käänteitä. Joo. Elikkä niille, jotka tietävät, niin kyseessähän on sitten, no ei oikeastaan remake, vaan niin kuin soft reboot sitten tästä 1983 vuoden elokuvasta Death Stalker, joka sai sitten 3 jatko-osaa. Joo. Niin tämähän on vähän niin kuin jatko-osa, että ei suoraan niin kuin remake, niin kuin näin mä ymmärsin, että se on niin kuin following, tää on niin kuin niihin aikaisempiin elokuviin sitten, että Varmaan ihan hyvin voisi olla just tällainen. joo, eikä tässä mun mielestä, en mä jaksa muistaa, että tässä olisi mitään niin kuin samaa kuin siinä ensimmäisessä, tai siis samalla se juonta. Periaatteessa niin kuin siis juoni eteni vähän samalla lailla, mutta yksityiskohdat kaikki vaihtuu. Että Joo. Eli täällä on tää Catchmatch on paikalla, ja sä katselit tänään sen uudestaan aamulla ennen kuin tulit tähän. Niin. Kyllä. Siinä ykkösessä se pahis, ketä vastaan taisteltiin, niin se oli se kapakanpitäjän nimi. Aha. Se oli niinku saman nimen. Mä en muista, se joku Mauro. Joo, muista mikä sen nimi mulla on. meni nämä nimet koko ajan. Joo, siis se oli just se. Siinä oli varmaan vähän itse tietoisestikin tehty tällainen, että siitä toisteltiin hölmöjä nimiä. Tauron Abraxax ja siis just tämmöistä larppausnimiä. Ja niin kuin että niin kuin Death Stalker, joka on vähän tämmönen Scroundel-äijä. Tää tarina alkaa siitä, kun se löytää tämmöisen, saakeli nyt taas nimi unohtui, mutta joku tämmönen amuletti. Joo. Amuletti, joka sitten on tämmönen taikavoimaa täynnä, että siis se yrittää ensin päästä siitä eroon ja sitten se yhtäkkiä vaan se teleporttautuu uudestaan sen taskuun ja tällä. Ja sittenhän se matkoillaan törmää sitten, ensin kysyy se joltain velholta kysyy neuvoja. Joo, ihan niin kuin siinä vanhassakin. Siinä oli Joo, siinä oli sama juttu ja sitten se neuvoi sen, että mepä sinne etsii jostain luolasta joku seuraava tyyppi. Aha. Ja sitten se meni sinne. No. Sitten oikeastaan nämä yhtäläisyys oikeastaan niin kuin loppuu. Joo, että niin kuin, ihan niin kuin muutama tapahtuma. Niin. Okei. Mä muuten huomasin vasta ennen, kun tätä filmiä aloin kuvaan, tai siis mentiin ennen elokuvia, niin huomasin, että mullahan on video näistä Death Stalker-elokuvista ja Roger Cormanin näistä vanhoista barbaari-elokuvista. Nämä on niin unohtamattomia elokuvia. Niin, mutta siis joo, mä pistän linkkiä tuohon, mistä sen pääsee katsomaan. Myös Videotalkissa oli se, niin joo. Mutta siitä se seikkailu sitten lähtee, että siis kun on amuletti hallussa, niin sitten pitää löytää se velhoäijä, se semmoinen kääpiövelho. Joo, joka muuten näytti ihan siltä tosta, mikä se on se Mel Brooksin se tähtien sota? Siis Spaceballsista se Schwong. Se oli ihan saman näköinen, plus sitten, että sillä oli ihan sama ääni kuin Gwildorilla He-Manissa. Niin tää oli niinku sellainen sekoitus näitä. Sehän oli tehnyt sen äänen Patton Oswalt. Patton Oswalt. Eli se on se koomikko, se on se koomikkoäijä. Ja eikö se ollut se Deathbed? Joo, eikö se oli, joo, siinä Patton Oswaltista tulee mieleen justiin, niin kuin sanoit, Deathbed, niin kuin, että joo. The bed that eats people. Ei vaan siis se oli se, että mä kattelin tässä yhtenä päivänä, satteen elokuvan kuin Deathbed, The Bed That Eats People, mikä siis on oikea elokuva. Joo. Mutta sitten mä ajattelin, että mitä seuraavaksi? Rape Stove. The Stove That Rapes People. Joo, se oli hyvä sketti. Ja sehän inspiroi sua tilaamaan sen Deathbedin niin joskus aikoina. Sitten me katsottiin sen hetken ja olihan se nyt tyhmä filmi. Joo, kannattaa katsella Deathbed. Joo, todella. Joo. Mutta sitten seurueeseen sitten lyöttäytyy myöhemmin sitten se muija Brisbane. Joo. Mikä se oli se, tää velhon nimi on se Don't Do It. Dodilit. Niin, joo. Ainakin se lyhennettiin Dodit. Dodilit ja Brisbane ja sitten periaatteessa tässä on se 3 larppausporukka sitten, joka matkustaa sitten kohti sitä päämääräänsä. Tässä on kaikkea näitä loreja, koko ajan tulee uusia nimiä. Tänne mulla oli sellainen välillä, että oho, siis niinku, okei, I don't care, niinku näin. Kaikki tietää, mitä tämän tyylisissä elokuvissa tapahtuu, niin ei se nyt ole niin välttämätöntä tietää. Eli on suuri voima, se talismaani, amuletti on niinku tämmönen suuri ase, mikä pystyy muuttumaan aseeksi, jolla sit pystyy tuhoamaan suuren pahan. Joo, niin just. Ikään kuin tätä olisi nähty ikinä. Joo.
Joo. Tässä leffassa oli niin selvää se, että ei ole tarkoituskaan niin kuin jännittää sitä juonta, vaan niin katsoa tätä näiden tyyppien hölmöilyä. Ja siis tämähän oli niin kuin aika semmoista itsetietoista hölmöilyä. Todellakin. Että tämä ei yrittänytkään olla mikään totinen elokuva. Joo, ei niin kuin millään tasolla. Ei todellakaan. Siinä oli lisätty niin kuin väkivaltaa, aika raakoja efektejä välillä. Ja sitten siellä oli se hauska yksi fakki. Joo, siis se tulee ihan puskista yksi F-bomppi, se kun se velho sanoo. Niin. Se puhuu niinku se puhuu semmoista niinku vanhan englannin aksenttia tällä ja sitten kun Deathstalkeri saapuu paikalle. Who the fuck is that? Who the fuck is that? niin, joo. Mutta niin, ehkä siis niinku mun mielestä elokuva iso ongelma ilman muuta siis tämmönen niinku liian itsetietoinen huumori. Ja siis semmonen niinku jatkuva tämmönen vähän Marvel-tyylinen vitsinheitto siis semmonen tekee. Niin, siis että kun se vitsi tulee niistä, että kerrotaan vitsejä, eikä siitä, että tää on oikeesti niinku hauska. Just näin, koska niinku niissä vanhoissa elokuvissa, tai ainakin ensimmäisessä. Näin. Se hauskuus tulee siitä, että tää on tehty niinku vähän yritetty tehdä oikeata filmiä. Ehkä välillä joku vitsi, mutta siis sellainen, tää on jatkuvasti semmonen niinku ironinen ja niinku heittää vitsiä. Kaikki heittää vitsiä. Heittää sellainen huolentunta läppää. Se quippy dialogue. Mä en tiedä mikä tuon suomenkielinen sana on, mutta quippy on se niinku se tämmönen Marvel-tyylinen joke-heitto niinku. Ja siis niinku se hei, miksi tämän tarvii tehdä sitä? Niin kuin Marvel tekee sitä koko ajan. Siis kaikissa elokuvissa nykyään tehdään näytäpä vähän katsojille mitä. Joo, mulla on tässä muuten evää. Ai. Ison annoksen mörkypötkö, eli mustaa makkaraa, Tapolan mustaa makkaraa ja 0,5 litran köykänen mölö. Köykänen mölö. Juu. Mutta niin, miten puhuttiin tuossa, että niin kuin just käveltiin tuosta elokuvista, niin sen verran kerittiin puhua, että okei, tekijät on selkeästi kattonut niitä 80-luvun filmejä ja ne tykkää niistä tosi paljon. Kyllä. Ja mikä on niin kuin hyvä. Mutta ei kuitenkaan niin kuin osata niin kuin analysoida ehkä niitä, että mikä niistä tekee sen, mutta kuin ehkä pintapuolisesti. Niin, jos semmoinen pintapuolinen tulkinta tästä. Ja sitten niin kun, musta tuntuu, että tämä Steven Kohelski niin ohjaaja, siis, mikä olikaan, niin sehän on tehnyt sen Psycho Gorman, mistä Arin kanssa tehtiin silloin joskus aikaa sitten se arvostelu ja sitten myös se The Void. Mä luulen, että se on joku efektiäijä, siis semmoinen efektisuunnittelija-äijä, niin välttämättä sitä kiinnostaa niin luoda kaikkea tämmöisiä monstereita ja tiedätkö, mitä tässä on tosi paljon. Siis on se suo-ihminen ja sitten on se kivimies ja mitä ne on, Dreadiitit. Ja selvästi Stephen Kohelski niin on nähnyt myös Evil Dead-elokuvat. Joo. Dreadiitit ja sitten oli näitä lentäviä kalleja. Niin, ne oli ihan samanlaisia kuin siinä oli nämä Evil Dead. Joo, siis tässä oli muuten stop motion efektejä, mikä oli aika yllättävää kyllä, mutta siinäkin oli pakko heittää vitsejä, kun ne luurankot sitten potki munilleen toisiaan. Niin ja sitten musiikki. Ja musiikit. Se oli hyvä. Eka kohtaus tuli. Niin siinä niin kuin, mä olin sillä, oi vittu, mä pelkäsin, että tässä rupeaa joku nu-metalli soimaan. Niin. No, tuli sitten toka kohtaus. Niin sittenhän se lähti. Niin, se ratsastaa sinne kylään. Se oli joku Blitz oli tehnyt musiikin. Joku Blitz kautta joku. Ja lopputekstissähän soi oikein se biisi. Laulettiin Deathstalker. Deathstalker. Joo, siis. Mä otan ei juman kautta, että niin kuin, aha. Oi. Siis huomaa, että tää on niin kuin, en mä tiedä, on tässä nyt varmaan jonkun verran budjettia ollut. Olihan tässä aika paljon tosiaan näitä tehosteita, niin, mutta on tää silti niin kuin mun mielestä sillain niin kuin spirituaalisti, aika tämmönen niin kuin amatöörifilmi kuitenkin. No todellakin, mun mielestä tää olisi niin kuin Netflixiinkin niin kuin vähän sitä niin kuin alaluokkaa. Ja Raven Banner, alussa tuli se banneri, tai siis tuotantoyhtiön logo, niin siitä voi jo tietää, että mun mielestä Raven Banner oli sen Psycho Gormaninkin tuottanut ja sitten näitä. Sitä mä en ole varmaan nähnyt. Joo, ja näitä suomalaisia levittänyt sit ainakin joitain sitten siellä Amerikan. Tai se taitaa olla muuten kanadalainen lafka toi Raven Banner, joo, mutta kuitenkin, joo. Mutta hyvää, mikä tässä oli, niin siis ihan siis sellainen mielikuvitukselliset maskeeraustehosteet ja mielikuvitukselliset erikoistehosteet kyllä, että Oli. Joo. Ja mun mielestä ne Dreadiitit oli ihan kivan näköisiä. Ihan hyvän näköisiä. Joo, ja siis nämä kaikki, se suohirviö, suolimamies ja sitten se loppupahis. Ja kyllä tuli Ari Savosen niin kuin paljon mieleen nämä maskeeraukset. Kyllä joo. Että
Ari, kannattaa katsoa Arin kyllä täällä. Joo, mä veikkaan, että tää on just niinku Arin filmi. Joo, kyllä. Joo. Ja gore oli siis heti mun mielestä ihan filmin alkukuvaa näytettiin se jotain päätä leikattiin. Pää lensi irti ja verta roiskua sieltä kuin härän kurkusta. Mä tänä aamuna kattelin sen Suomi VHS sitten vanhasta, niin siinä ei ollut kauheasti väkivaltaa, mutta sä osasit kertoa, että siinä leikkaamattomassa versiossa. Kyllä siinä on jonkun verran, joo. Varmaan jotain samantyylisiä efektejä, just irtopäitä ja käsiä ja mitä. Joo, kyllä. No siis käsiä lentää irti ja verta pulppua, kun miakalla lyödään ja tämmöisiä, niin kyllä sitä siinä piisasi sitten siinä vanhassakin. Kyllä. Sitten mitä siinä vanhassa versiossa, niin siinähän oli alastomu. Siis aivan mieletön määrä. Siinä oli koko ajan alastomia naisia niin ruudulla. Ja kaikki naisnäyttelijät oli ilman paitaa suurimman osan aikaa. Ja naisten funktio oli lähinnä tämä. Ja sitten ollaan alistettuina. Oliko tässä sitten? Tässä oli yksi naisrooli. Ja siihen oli varmaan ovelasti niin kuin palkattu tommonen niin kuin alaikäisen näköinen näyttelijä. Tosi nuoren näköinen. Niin ei edes paatuneimmat katsojat voi toivoa, että se olisi siinä sitten ilman vaatteita. Joo, mutta kyllä tässä elokuvassa ei ollut tissejä kyllä. Ei sitten niin kuin, ei sen yhtäkään. verran pitää spoilata. Joo, siis jos siellä on niin kuin tissijanoisia ihmisiä, miehiä tai naisia, niin niitä ette tule tästä näytöksestä kyllä löytämään sitten. Minkä takia nykyään ei voida tehdä sitä? En mä tiedä. Että niinku, sehän on kaunis asia. Niin, että minkä takia se on niinku ok näyttää niinku verenvuodatusta niinku loputon määrä. Niinku, tässäkin tapettiin varmasti kymmeniä erilaisia olioita. Mutta sitten niinku, ei yksiäkään niinku, tissejä tai onko se sitten sillä, että niinku esineellistetään naisia. Mutta jos se kerta on näin, niin, että se on niinku naisten esineellistämistä, niin minkä takia sitten ei näytetä myös äijän kikkeleitä? Niin, voisi olla molempia. Niin, ei se mua haittaa. olla molempia vaan. Niin, että sittenhän esineellistetään kaikkia sitten. Tasapuolisesti. What's wrong with that? Niin, kyllä mä kannatan sitä. Joo. Että Ari, sit kun teet Deathstalker 6, niin lisää sinne tissejä ja kikkeleitä. Kyllä. Tavallaan tää oli aika uskollinen niin kuin niille Deathstalker, varsinkin sen jatkoa. Sä et ole niitä nähnyt. No en ainakaan pitkään aikaa. Mutta ne on ainakin siis niin kuin enemmän tämmöisiä komediallisia. Kyllä tää oli niin kuin siihen samaan tyyliin sillä aika uskollinen, mutta kun mä olisin vaan toivonut, että vähän otettaisiin niin kuin mä tajuan, että tässä on niin kuin haettu sitä, että niin kuin tehdään tämmönen vitsikäs seikkailu. Niin. Tämmönen, mutta niin kuin vähän niin kuin otetaan askel taaksepäin siitä. Kaikki niin kuin vitsejä ei tarvitse alleviivata niin kuin jollain niin kuin puujalkajutulla, tiedätkö? Kyllä, ja sitä huumoria voisi löytää oikeasti niin kuin käsikirjoituksella muutenkin. Sitä voisi, niin kuin, sinne voisi kirjoittaa yllättäviä tapahtumia. Niin. Mun mielestä se fakki oli ihan hyvä. Se oli hyvä juttu. Joo. Vaikka sekin oli dialogia, mutta se vähän niin kuin astuu ulos roolistaan se Melo. What the fuck is that? Niin, mutta se sopi siihen. Mutta kyllä mä enimmäkseen kyllä mä hörähtelin siellä monta kertaa, mutta en mä niinku nauranut sen elokuvan huumorille, vaan mä nauroin sille elokuvalle. Niin. Että niin. En naurannut elokuvan kanssa, vaan elokuvalle. Joo. Ja siinä niinku, se mikä mua eniten oikeasti ihmetyttää, että siis tämän tyylinen elokuva tulee Suomessa elokuvateatteriin. Joo. En voi ymmärtää, että hei, iso propsi sinne maahantuojalle kyllä, että niinku kokeillaan vähän, että kun on tullut totinen torvensoittaja Odysseia nyt elokuviin, niin tuodaan nyt sitten vähän vitsikkäämpää miekka ja magia elokuvaa sitten. No, olihan tää niinku jotain something completely different. Niin. Että siinä mielessä, mä voisin ehkä siinä mielessä suositella tätä, että jos haluatte nähdä niinku ihan rehellisesti roskaa-elokuvan, niin tää on varmasti lähimpänä, mitä tällä hetkellä elokuvateatterissa pyörii. Varmasti. Joo, kyllä. Mutta arvosanaksi niin mä annan, mä en tiedä kyllä. Ei saakeli, mä 2 tähteä. Niin, mä varmaan sanon kans 2. 2 tähteä. Että sille vanhalle ykköselle mä annan 3 tähteä. Joo. Että se on niinku, sen ei tarvitse niinku kaikkea niinku alleviivata ja selittää. Että niin. Se on niinku typerä filmi muutenkin, mutta kun liian vitsikäs, ihan pure and simple, se on niinku mun niinku isoin ongelma. Ja musiikit, se on se toinen iso ongelma sitten. Ja 3. iso ongelma on se eräiden asioiden puuttuminen niin, sitten. Joo, kyllä. Sitten tähän tuli lapsia vielä. Siis se mua just niinku ihmetyttää, että kun kuitenkin tehdään tosi erilainen elokuva kuin mikä se alkuperäinen. Niin miksi sitä sanotaan Deathstalker? Onko se ainoa syy, että me saadaan tää tuttu nimi, että joku
yleisöstä, joku 5% yleistä tunnistaa sen nimen. Siis mä kyllä voisin kuvitella, että Deathstalker ei ole niin iso franchise, että niinku sitä kauhean moni muistaisi kyllä. Jos olisi keksinyt jonkun uuden vetävän nimen, jonkun hauskan, niin ehkä se olisi voinut mennä paremmin. En tiedä, mutta saa nähdä sitten tuleeko lisää Deathstalker-elokuvia, mutta mä oon lähes varma, että jos tulee, ne ei tule Suomessa elokuvat. Joo. Tästä on vaikea kyllä. Mä myönnän olevani täysin väärässä, jos tästä tulee vuoden hitti. Ehkä vuoden katsotuin elokuva. Christopher Nolan jää nuolemaan näppeitä. Voi, tämä on 250 miljoonan $, niin sen ylitti tämä niin kanadalainen halpis elokuva sitten. Niin kuin, Siis toi UHF, muistatko se leffa? Joo. Siinä oli se kääpiö. Joo. Lyhytkasvuinen ihminen, mistä niitä nyt pitää oikeasti sanoa. Niin, sillä oli semmoinen kommentti siinä, se yksi vierailevan TV-aseman äijä niin kamppaa sen alussa. Ja sitten se sanoo, oops, did I do that? Niin sitten siellä lopussa se kamppaa sen. Ja sitten se sanoo, did I do that? Niin tässä toi duudit, se sanoo ihan samalla lailla. Oops, did I do that? Ja sekin on sellainen lyhyt kasvu. No joo. On pakko yhdistää näitä jollain tavalla. Joo, siinä loppukäydessä. Niin. Okei. No mä en spotannut kyllä, mutta ihan hyvä spottaus siinä kyllä tähän loppuun sitten joo. Ei mitään, hei, jatketaan tuolla kommenttikentässä keskustelua, että menetkö minä katsomaan Deathstalkerin vai kenties kävitkö katsomassa sitä jo? Palataan asiaan ja me jatketaan täällä Alarannassa nyt. Kyllä, ja saa myös kommentoida, että kun käynyt syömään Tapolan mustaa tässä torilla. Ja Köykänen mölö. Niin. Joo, hyvä. Mörköpötkö ja köykästä mölöä. Se on moro täällä. Moro.